Nyt mä näytän tässä teille, kuinka minä ompelen kulman. Näitähän on niin monella tavalla omellaan näitä kulmia, mutta tämä on minusta semmoinen, tulee kaikkein kaunein kulma. Tässä on tämmöinen pieni korinpohja. Ja tähän korinpohjaan, tähän tarvitaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tällaista pykälää. Siis aina tähän tarvit menee, tähän menee 2 pykälää ja tähän 1, siis 3. 3 kertaa 4, 12. Ja tässä on rengas sitten, jossa on niin kuin 12 pykälää. Tällä pohjalla, tai tällä tavalla, kun mä näen mä kulmat ompelen, niin tästä pienemmästä pohjasta tulee suurempi kori. Se niin kuin yhden neliön suurenee sen korin koko. Ja nyt olen tässä ommeltu tämä keskusta. Olen ommellut yhteen. Sitten otan tästä tämän langan, vien tänne. Näin. Tuo kulma. Ja sitten tähän tulee se ensimmäinen pykälä tuohon. Ja sen. Onko se nyt sen näyttäisi, se näkyy. Niin. Ja siinä ompelen aina tänne väliin. Tässä on semmoinen lovi, missä on tuota kaksi. Niin kuin kahteen. Tämä on vanha hommippia välissä. Se ottaa kiinni vähän tuo näin. Tähän väliin, tässä on tämmöinen kaksiosainen väliin, tuonne noin. Ja tämä on yleensä näissä kulmien ompelemisessa, mä käytän vähän tämmöistä ohuempaa lankaa, koska se, mä ompelen monen. Ja jos ompelee paksulla langalla moneen kertaan, niin ne sitten tulee vähän niin kuin liian paksu. No nyt tuli sitten. Pulma ei tullut pulma, se ratkaistaan näin. Ommellaan nämä kaksi. Mä menen tänne takimaiseen. Täällä on tämmöinen kaksiosainen. Nyt mä menen siihen tuohon takimaiseen. Näin. Ja sitten tästä toisesta puolesta menen tuohon noin. Ja nyt kiristän nämä kaksi tästä näin yhteen. Ja ehkä, niin kuin mä sanon, niin mä menen tähän ylimmäiseen tällä puolella vielä. Näin. Ja sitten vielä tänne keskelle, vielä tuonne yhteen, noin. Ja nyt kiristän tätä kovasti, näin. Nyt siihen tuli aivan tällainen sopiva, näin. Se menee yhteen. No nyt tästä mennään tänne päin, näin. Ja kiristän samalla. Koko ajan kiristän tätä lankaa, mutta ei liikaa. Taas tänne tämän kahden väliin. Myös tosta. Noin. Ja tänne toiselle puolelle. Tässä on tuon kaksiosaisen väliin. Noin. Ja tässä on taas kaksiosainen tässä näin, tästä tähän väliin, näin. Ja nyt ollaan taas tässä sitten tämän kulman, seuraavaan kulman tässä keskivaiheella, noin. Tämä saa olla vähän näin, koska mä teen sitten ompelen yksi kierros vielä lisää ja kiristän ja laitan, niin kuin mä sanon aina, että mä sillä lailla niin kuin että siitä tulee hieno, niin ompelen sen kierron vielä. Sitten tässä taas, niin mä menen tänne vastakkaiselle. Aina ommella tätä ristiin näin tuonne taakse. Noin. Se on mustaa lankaa sen takia, että jos se vähän filmille auttaisi, että se näkyisi tässä valkoisella. Ja tästä taas tänne väliin. Näin. Noin. Ja kiristän tätä edelleen taas noin. Tuo kovasti tosta.
Ja sitten ompelen tähän, tässä on nyt kaksiosainen, nyt mä ompelen tähän ylimmäiseen. Ja siinä on, ja sitten ompelen sen ylimmäiseen. Ja sitten tähän, noin, ja sitten tuun tästä täällä pyörällä takaisin tästä näin, noin. Jes, tuolla. Ja nyt ompelen sitten tästä taas, menee tänne kaksosin. Noin. Niin kuin näkyy tässä. Ja sitten se alkaa nousemaan tästä ylös ja tähän vaan sitten se seuraa vähän. Noin. Ja sitten tästä taas tänne näin. Tähän. Vanha tuommoinen, jos pitänyt ottaa tällaista vanhaa, työ, niin se ei mene täältä millään nähdä, mitä hän ei saa täältä edes läpi tuota lankkaa. Laitetaan tuosta vaan tuolla menemään noin. No niin. Noin. Näin. Ja kiristellään aina tätä sopivasti tuolta noin. Ja tästä taas mennään tänne kaksiosaisiin, tuohon väliin, kaksiosaisen väliin näin kulmasta ulos. Täältä taas tämän kaksiosaisen väliin, tuossa noin. Ja kulmasta ulos. Noin. Tullaan tässä taas panaan nämä kaksi yhteen näin. Tässäkin mä menen taas sinne sen takimmaiseen tuosta noin. Näytän tässä sitten lopuksi, minkä takia mä menen sinne takimmaiseen. Nyt mä tähän ylimmäitä, tähän ulomaiseen, tähän puoleen. Ja sitten täältä taas tänne näin. Noin. Ja sitten tuosta tänne eteenpäin. Tuo kaksiosase. Noin. Ja sitten taas tästä tänne kaksiosaseen tänne näin. Noin. Ja näin. Ja nyt tähän tulee tähän viimeinen kulma tulee. Tästä alkaa ja tulee niin kuin kovin. Näin. Tuosta tuonne tuonne. Noin. Ja nyt tästä sitten niin tuota. Aina niin kuin ristilanka tulee täältä, niin pannaan se sitten nyt menee tuolta. Se kivistää, kivistyy näin, se menee tuolla lailla ristiin. Ja tästä tänne. Noin. Noin. Sitten tuosta tuohon ulomaiseen. Ja sitten taas tuonne tuon keskimmäisen, tuonne sisään noin. Tuolla lailla noin. Ja nyt tää on mennyt niin ympäri yhden kierroksen. Ja nyt mä teen tähän aina semmosen yhden hieno, semmosen niinku hienon putsauksen tähän hommaan. Ja sen mä kiristän oikein kovasti näin. Usein otan tästä näin päin. Ja oikaisen nämä palat, ne tulee suoraan. Kauniisti noin. Sitten laitan tästä tänne ylimmän tosta noin. Vedän vähän niitä paikalleen kauniisti. Tästä näin. Tossa se on kulma vielä, niin mä vielä kiristän tätä. Laitan yksi kerta vielä tästä läpi näin tänne. Näin. Ja tosta noin. Ja sen takia, että tää ei oikein niin kuin ole kiva omella tätä sillä lahjanarulla, kun tätä näin moneen kertaan on. No, ohut lanka, ohut vahva lanka, niin se jää tänne näin hyvin piilo. Vaikka mä ompelen tätä valkoisella pohjalla mustalla langalla, niin se jää tänne näin kauniisti piiloon. Tänne, kun se on ohut lanka ja kiristän näin tätä. Kato, niin tulee näin kauniit kulmat tästä.
Ja sitten tästä taas tänne näin, tuonne noin. Ja sitten tosta noin. Tuonne noin tota. Ja sitten tästä taas mä laitan tänne puolelle. Ompelen sen yksi kerta tosta lisää vielä tästä tänne näitä. Noin. Tuolla lailla. Ja nyt sitten vaihdetaan lankaa tähän. Ja muuten lanka, niin kun mä tämän aloitan tämän työn, niin mä en vaihda koko aikana tähän lankaan. Mä jatkan aina vaan tätä pätkäpätkältä. Tätä samaa lankaa. Ja sitten loppujen lopuksi vasta päätä lyön, laitan sinne solmut viimeiseen. Mä voin näyttää tässä, kun mä saan tämän ympäri, niin mä näytän, kuinka mä laitan sen solmuun, sen langan sitten loppujen lopuksi. Näin. Ja neula on tämmönen tylppä, se on niitä joku semmoinen pieni ryijyneula tai mikä tätä sanottiin aikanaan, kun ommeltiin niitä ristipistoneula, niin. Ommeltiin näitä ristipistotöitä, niin. Ja tämä tulee katsotaan tuosta tuonne, noin. Kirjalla tästä tänne. Ja toi pannaan tosta noin. Noin. Ja nyt taas tämä tästä yläpuolella näin. Ja noin. Ja tuo langan päässä jää sinne alle, tai se solmun pää siitä. Ja toi noin suoraan palataan. Tällä voi oikaista ne palat niin suoraan kauniisti joka tänne työn jälkeen. Noin. Ja toi menee. Näin. Noin, ja tästä taas ne on vähän vinossa noin palat tossa. Niin laitetaan ne palat tästä näin, ne oikenee näin kauniisti suoraan tosta noin. Noin. Tämä oikenee tosta tonne vielä näin. Ja tämä tästä tänne näin. Noin. Noin. Ja sitten taas tästä tänne näin. Noin. Ja noin. Eiköhän me nyt olla oltu se ympäri. Noin. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä ompelen tällä samalla langalla sitten tästä vaan tänne läpi näin ylös. Ja sitten seuraavan sen kierroksen. Ja tämä nyt alkoi tulemaan tähän koriin, tuli pohja näin. Tytöt, tässä on pohja nyt näin nätisti. Noin. Ja tähän on nyt vaan sitten ommeltava se ensimmäinen kierros tähän päälle. Tuosta noin. Voitaisiin. Ja siitä se alkaa sitten tulemaan tämä pohja näin. Tässä on tämä kulmien ompeleminen. Tällaisen langan, kun mä sitten lopetan, niin mä katson aina, että tuollahan on semmoinen hyvä paikka tuolla noin. Sillä näkyy vähän tuota lankaa tuolla noin. Mä panen sinne ompelen ja pistän siihen solmun tuolla. Noin. Ja sitten vedän sen tästä tänne näin. Siihen toiseen lankaan ja vedän sen sinne piiloon. Ja sitten laitan tähän taas tähän seuraavaan lankaan tähän näin, niin solmun tähän. Näin. Noin. Ja sitten täältä tänne näin.
No niin, ja tuonne piiloon ja katkaisen laaka. Niin silloin se on siinä. Siinä se pohjan ompeleminen on nyt sitten noin hätää näytetty. No niin, hei hei. Ja tosta pois. Mutta niin kuin sanottu, niin tällä mä pelin edelleen sitten koko laukun ja koko korin valmistella samalla langalla. Ja tää on ihan tuohon vaan seuraava rengas kiinni. Selvä. Jes. Tässä oli vielä se, että kun mä ompelin tähän takimmaiseen ja tämän puoleiseen kiinni, niin tämä korin sisäpuolikin tulee näin kauan, ne tulee kiinni täältä nämä paloja, noin päät. Se oli se siinä niin kuin ajatuksena. Tietysti voi omella vielä, jos haluaa, niin sisäpuolelta yhteen kertaan, mutta minusta se ei ole kyllä välttämätön.